No niin, moro. Aloitellaan tässä. Eli Keari on varmaan just mikä sinulla on. Jos sulla on Berserkering tai Berserkering I, niin se on parempi kuin tämä Lightbearer. Tämä vaan antaa sitä spekkiä enemmän. Niin niitä on parempi käyttää. Ja ainut pointti tässä on tää, että mulla näkyy tää, mä en tiedä onko sulla tää True Tile Indicator asetus päällä tuolta runeliteestä, niin se näyttää, että missä sun karakteri oikeasti on, että sehän näyttää ihan eri paikkaa, missä on, että se menee aina yhden blokin niin kuin edempänä, missä sun karakteri menee, se auttaa tosi paljon tuohon hommaan, jos varsinkin alkuun, sen jälkeen se voi laittaa pois. Mennään tuosta hauseen, jos sulla on talo, missä on spekkipuuli, sehän on ihan mahtavaa, ja talo kannattaa tehdä, mikä se oli? Niin Portal Roomi taloon, niin sä voit tehdä tänne tämmöisen portalin kuin Lunar Isle teleportti, niin mä pääsen suoraan tältä talosta Lunar Islelle tapon jälkeen, vaikka mä voin pankkaa tässä kaikista tän reunimmaissa jannussa, millä on tää hattu, niin tällä voi pankata, tehdä mitä haluaa, mutta sitten kun puhuu tälle seuraavalle, tai sitä seuraavalle, niin se heittää sut helvettiin sieltä ja sä pääst suoraan tähän Vorkathin lähelle. Sitten me päästään tuosta noin menemään suoraan sinne sisälle. Otettiin Anglerfishin mukaan, niin saa enemmän HP:ta. Mennään sisälle tuosta ja otetaan potut naamaan ja Mageprottia pitää tällä pitää päällä, kun on tuo Defenderi kädessä, niin Mageprotti päällä ja sitten me tankataan kaikki. Ja aloittaa spekeillä tosta 2 vaikka. Hyvää depsiä tulee koko ajan tällä, siis ei tarvii edes sitä BGS, se antaa vähän lisää, se antaa depsiä, mutta ei se paljon anna. Ja tuolla Slayer Staffilla saat se autokästin suoraan. Tuohon vitun kävelevään paskaan, niin sä voit vaan laittaa sen staffin käteen ja antaa sille mouse ykkösellä möyhyä, mutta nyt tulee tää acid face. Nyt katsotaan tuosta noin, nyt kun tuo näyttää meille, me lyöää, me mennään takaisin, me lyöää, me mennään takaisin. Sitten kun tuo blokki näyttää 2 steppiä taaksepäin just tuohon kohtaan, niin sitten me voidaan ättäkkää uudestaan ja se menee tuolla noin läpi vaan. Ja siis spekithän käytetään just näiden special-ättäkkeiden jälkeen kaikki, koska tässä vaikka Burning Clovissa tässä on tuo burni. Jos se tekee uuden special-ättäkin, niin se burni lähtee pois, mutta se antaa vituusti DPS ennen sitten. Näissä vaiheissa on hyvä nyt, kun on tapettu, otetaan tuplasyönti tuosta. Meillä on hopettaa. Nyt tulee seuraavaksi acid face, näet sen kerran. Sun ei tarvi liikkua tässä välissä, mä oon jurrissa ja haluan vaan pitää refleksit niinku kunnossa. Ei tuku minä uudestaan, se on siinä. Eli kun hän rupee sitä asidia vetämään, niin lyöään sitä, ei vittu. Sitten karakteri tai tämä blokki näyttää tässä,